Hei Harri, oletko jo tavannut Hermionen? Se on tietävinään kaiken. Oikea opettajan lellikki. Enkä ole. Hei Harri, loitsutunti alkaa ihan kohta. Eikö olekin jännää? Aika ärsyttävä vai mitä? Oi ei! Unohdin loitsukirjani! Tulen sitten perässä! Mene loitsutunnille ennen kuin aika loppuu! Kun kävelet leijuvien kellojen ohi, aika lähtee käyntiin! Olet varmasti Harry Potter. Tulit juuri ajoissa loitsutunnille. Tervetuloa, nuoret velhot. Minä olen professori Lipetit ja tänään opetan teille Seepyrdium lentiusaloitsun. Seuratkaa sauvani liikkeitä ja painakaa niitä merkkipainikkeita, joihin se osoittaa. Kun toistatte jokaisen sarjan 3 kertaa, opitte Seepyrdium lentiusan. No niin, nyt on sinun vuorosi. Muista painaa niitä merkkipainikkeita, joihin sauvani osoittaa. Valmiina! Se oli hyvä! Loistavaa! Täydellistä! Hyvä! Pysykää nyt mukana! Tämä vaikeutuu kaiken aikaa. Oi voi! Se oli hyvä! Yritä vaan! Se oli hyvä! Loistavaa! Täydellistä! Hienoa! Nyt olette oppineet Seepyrdium lentiusan. Potter, Granger ja Weasley, seuratkaa minua, niin näytän miten Seepyrdium lentiusa toimii käytännössä. Kuunnelkaa nyt tarkasti. Jos kohteen voi lumota, sen päällä näkyy keltaista kimallusta. Voit lennättää lumottua esinettä. Muuta esineen korkeutta pitämällä X-painiketta pohjassa. Kokeile lennättää tiimalasi alustalleen, jolloin ovi aukeaa. Päästä esineestä irti painamalla 3 painiketta. Seepyrdium lentiusa. Hyvä. 5 pistettä rohkelikolle.
Hei, Harri. Tulisitko tapaamaan mua linnan pihamaille? Linnan pihalle pääsee linnan etuovesta. Tuu juomaan kupponen teetä ja juttelemaan. Mulla on tärkeää kerrottavaa. Ystäväsi Hagrid. Sipirdium lentiusa. Salazar Luihuinen. Salazar Luihuinen, eli keskiajalla, tarkemmat vuodet eivät ole tiedossa. Yksi tylypahkan perustajista, yksi neljästä tuvasta, nimettiin hänen mukaansa. Harniskoja kannattaa varoa. Riesu on tainnut käpälöidä niitä. Toivottavasti en törmää sellaiseen. Auta, Harri! Ilkeät Luihuisen oppilaat taikoivat kaikki suklaasammakkoni, kurpitsani ja kattilani ilmaan. Ole kiltti ja auta minua saamaan ne alas kaatamusloitsulla. Kiitos, Harri. Tästä saat minun velhokorttini, kun autoit minua. Cornelius Agrippa. Cornelius Agrippa. 1486-1535. Kuuluisa velho, jonka jästit vangitsivat kirjoitustensa vuoksi. Huh!
Kas vain, Potter. Tapaamme taas. Linnan nähtävyyksiäkö sitä katsellaan? Tästä edemmäs sinulla ei ole menemistä. Minun ohitseni et pääse vaikka kuinka yrität. Jätinkö sitä loukkuun ison ja pelottavan linnaa? Voi herran tuutelis, Potter taitaa parahtaa itkuun. Sipirdium lentiusa. Tunnussana. Menköhön hirmustus. Kiitoksia näistä korvavaikun makuisista rakeista. Vanhan paronin muotokuvan tunnussana on sihijuoma. Toivottavasti löydät muotokuvan. Se on sen arvoista. Törmäillään. Irvetä on murtauduttu. Viimeisimmät uutiset. Irvetä-pankkiin tehdyn murron tutkimukset jatkuvat. Murron suorittajiksi epäillään pimeyden velhoja. Irvetan maahisten mukaan murron yhteydessä ei viety mitään. Murtautujien tutkima holvi oli tyhjennetty aiemmin samana päivänä. Kun juot Hetiptop-juoman, se parantaa kaikki haavasi. Ihmeellistä vai mitä? Sihijuoma. Mainiota nuori herra, se on oikea tunnussana. Katsotaanpa vieläkö vanhat saranat toimivat. Sipirdium lentiusa. Sipirdium lentiusa.
Saat opetuksen, Potter! Näitä sanotaan velhopaukkukarkeiksi! Et lähde täältä ennen kuin saan kostettua! Krabbe, hoida homma! Nyt Potter saa maistaa superpaukkukarkkeja! Pahuksen, Potter! Ensi kerralla et ole yhtä onnekas! Sillä välin tupapisteitä mittaavat tiimalasit täyttyvät hiljalleen. Korpin kynsi! Puuskupuuh! Luihuinen! Rohkelikko! Rohkelikko johtaa kilpailussa tupapisteistä. Ottaako Luihuinen tupapokaalin 7. vuotena peräkkäin?